Kun mä olin nuori, mä en välittänyt pätkääkään käytöstavoista. Oikeastaan mä vastustin hyviä käytöstapoja. Tässä on pari kuvaa mun nuoruudesta. Mä oon näissä kuvissa lukioikäinen ja mä olin aika punk, lievästi sanottuna. Yhdessä vaiheessa mä esimerkiksi luin jonkun semmoisen käytösoppaan, jossa kerrottiin, että hyvä hygienia on tärkeää, että pitää aina tuoksua hyvältä muille ihmisille. Ja mä hermostuin siitä niin, että mä päätin olla käymättä suihkussa. 2 viikon jälkeen mä tajusin, että kuka tää muuten haisee näin pahalle. Se oli minä. Toinen esimerkki on, että mä kielsin yhdessä vaiheessa kavereita kysymästä, että mitä kuuluu. Mä ajattelin, että se on semmoista teeskentelyä, että muut ihmiset ei niitä oikeasti kiinnosta, mitä mulle kuuluu. Se on vaan semmoista niinku feikkaamista, esittämistä. Mä olin aika väärässä ja yksi asia, mitä mä en tajunnut silloin, on tämä. Mä ajattelin, että mä oon sisältäpäin ihan timanttinen tyyppi, mä oon huipputyyppi. Mutta mistähän ne muut ihmiset tajuais sen, että mä oon huipputyyppi? Muut ihmiset ei voi päätellä meidän sisusta mistään muusta kuin meidän käytöksestä. Vaikka sisäinen kauneus on tärkeintä, jos me käyttäydytään huonosti, ihmiset ei ole kauhean kiinnostuneita edes tutustumaan siihen, että minkälainen sä oot sisältä. Jos joku käyttäytyy fiksusti, me ajatellaan, että se on hyvä tyyppi. Me halutaan tutustua siihen paremmin. Jos joku käyttäytyy tyhmästi, ei meitä oikeastaan kiinnosta tutustua siihen sen tarkemmin. Ja me ei koskaan päästä sit tuntemaan sitä, että se saattaa olla sisältään kuitenkin erinomaisen hyvä tyyppi. Otetaan esimerkki. Meillä on tässä 2 tyyppiä. Meillä on särmä ja meillä on homssu. Ne tulee paikalle. Särmä tulee paikalle ajoissa. Se on siistinä, se on käynyt vaikka suihkussakin. Se katsoo silmiin, se tervehtii ystävällisesti, se kuuntelee, kun sille puhutaan. Homssu tulee paikalle myöhässä, pipo silmillä tai huppu päässä. Se näprää puhelinta, kun sille puhutaan, se kysyy kun hänet kysytään, että oletko sä kuunnellut tätä. Mitä luulette, muut ihmiset, jotka kohtaa särmän ja homssun, miettii heistä? Ajatteleeko ne, että ne on kyllä tosi hyviä tyyppejä varmaan sisältä? Vai miettiikö ne, että olipas mukava tavata särmä ja onpa aika raskas tyyppi toi homssu? Ajatellaan, että nämä 2 tyyppiä, särmä ja homssu, tapaa vaikka opettajan. Mitä luulette, kumpaan opettaja suhtautuu myönteisemmin? Ajatellaan, että särmä ja homssu hakee työpaikkaa. Ja homssu tulee viime tingassa tai myöhässä paikalle hikisenä. Ja hän ei ole läsnä. Ja särmä on paikalla ja katsoo silmiin, tervehtii, istuu alas, vastaa, kuuntelee. Mitä luulette, että kumpi saa työpaikan? Ja nämä asiat on oikeastaan vielä isompia kuin pelkästään tämä. Näistä asioista tulee nimittäin noidankehiä hyvin helposti. Ajatellaan, että homssu tulee paikalle. Sen koko asenne on semmoinen, että en mä välitä nyt teeskennellä, en mä osaa käyttäytyä, en mä kunnioita muita, en mä kunnioita itseäni oikeastaan. Ihmisten on paljon vaikeampi suhtautua häneen kunnioittavasti ja ystävällisesti, koska hän ei osoita sitä samaa maailmalle. Ja sitten kun muut on vähän penseitä homssua kohtaan, niin homssu ajattelee, että onpas ikäviä nämä tyyppejä. En mä halua tänne töihin, tää on ihan ikävä koulu ja niin edespäin, niin edespäin. Ja maailma alkaa näyttää vähän skeidalta paikalta. Ja sitten mietitään, että särmä tulee paikalle, se kunnioittaa muita, se kunnioittaa sitä tilaisuutta, missä se osoittaa kunnioittavansa itseään. Ja muut katsoo, että okei, tässä on fiksu oloinen tyyppi. Ja niitä on paljon helpompi suhtautua särmään kunnioittavasti. Ja sitten särmä katsoo, että okei, täällähän on mukavia tyyppejä, joiden kanssa mä juttelen. Ja sen on entistä helpompi olla ystävällinen, fiksu niitä muita kohtaan. Ja muut katsoo, että
että vau, tämähän onkin tosi hyvä tyyppi. Ja tästä tulee taas sitten semmoinen itseään vahvistava voiton kehä. Ja maailma alkaa näyttää aika kivalta paikalta. Ihmisethän onkin aika mukavia. Maailma on täynnä kunnioitusta. Melkein kaikki on mahdollista. Eli se viesti, jonka sä lähetät sun omalla käytöksellä ja olemuksella, se johtaa siihen, että maailma alkaa kohdella sua vähän eri tavoin. Se voi alkaa kohdella sua kunnioittavasti, kun sä lähetät kunnioitusta sinne. Tai sitten jos sä lähetät semmoista ei voisi vähempää kiinnostaa asennetta, niin maailma alkaa katsoa, että okei, vähän raskas tyyppi, me ei olekaan kiinnostuneita tästä tyypistä. Tämä on se hyöty, mitä käytöstavoista on. Sun käytös muuttaa maailmaa. Se muuttaa sun ympäristöä johonkin suuntaan. Se voi muuttaa sitä kunnioittavampaan ja parempaan suuntaan, jos sä lähetät kunnioittavia, mukavia, kohteliaita viestejä. Tai se voi muuttaa sitä semmoiseen suuntaan, missä kaikki tuntuu vähän raskaalta ja tylyltä ja maailma on vähän ikävä paikka. Tämä on se asia, minkä mä toivoisin, että mä olisin tajunnut jo nuorena. Tämä on se konsti, minkä takia sun käytöstavat on niin paljon tärkeämpiä kuin sä ehkä osaat kuvitellakaan. Ja ainakin tärkeämpiä kuin mitä mä itse osasin lukioikäisenä kuvitella.